No niin, hyvää huomenta ja tervetuloa kaikille tähän meidän webinaariin. Mun nimi on Tommi Iivars ja Arto Aallon kanssa pidetään yhdessä tämä webinaari teille. Toivottavasti kaikki on saanut ääniasetukset pelittämään ja webbikameralle ei ole tarvetta, eli sen voi sulkea ruudun alapuolella olevasta napista. Ja jos haluat esittää webinaarin aikana kysymyksen, se onnistuu kätevästi tuolta pikaviestitoiminnosta, joka löytyy tuolta ruudun oikeasta ylänurkasta. Ja mennään tämän päivän pääaiheisiin. Tämän päivän pääaihe on oman kurssimoduulin perustaminen ja siihen liittyvät seikat, eli opiskelujakson tekeminen ja tehtävien ja loppukokeiden tekeminen. Ja meillä on itse asiassa kolme eri mahdollisuutta, eli meillä on omien videoiden jakaminen YouTube- tai Vimeo-palveluista, PDF-näköiskirjaa ja sitten myös URL-linkki. Ja mennään näitä lyhyesti läpi ja ohjeet löytyy meidän FAQ, usein kysytyt kysymykset sivulta support.prodex.com. Ja mennään näitä käyttöoikeuksia vielä läpi, jotka liittyy videoihin. Elikkä, ja omaan materiaaliin, eli organisaation omat kurssimoduulit on eristetty muista oppimisympäristöstä. Eli se on nyt pelkästään teidän koululla sitten se moduuli olemassa. Ja kaikilla organisaatioiden opettajilla ja pääkäyttäjillä on muokkaisoikeudet moduulin asetuksiin. Ja tiedoista näkyy, että kuka on luonut moduulin ja kuka on sitä muokannut. Ja ulkopuolisten järjestelmien YouTube, Vimeo, Forms ja näitä oikeuksia hallitaan sitten erikseen. Ja PDF-näköiskirjan tarvitsema medialainus on yhteinen kaikille organisaatioiden opettajille ja pääkäyttäjille. Ja käyttöönottoja kustannuksista. YouTube käytössä nyt Prodexin kautta on oletuksena. Ja se ei kustanna mitään, siihen tarvii pelkästään Google-tilin tai Gmail-tilin. Ja Vimeo on myös Prodexin puolesta oletuksena. Mutta sitten, jos sitä käyttää, niin siellä on maksuja 6-70 euroa riippuen paljonko tilaa sieltä haluaa ja sen saa Vimeo.comista. YouTubesta vielä sen verran, että se käyttää noita mainoksia hyväksensä, että se tulee aina huomioida. Ja PDF-näköiskirjaa meillä on oletuksena 5 kappaletta ja niitä saa medialaajennustoiminnalla lisää, eli meillä on näitä eri pakkauksia. XS-pakkaus 500 tiedostoa, 2 euroa per käyttäjä. S-pakkaus 2000 tiedostoa, 8 euroa per käyttäjä. Siitä lineaarisesti sitten ylöspäin. Ja sen saa käyttöön ProDS5:ssä varastonhallintatyökalun kautta. Sitten meillä on näille kysymyksille tai kyselyille tehtäville tämä Google Forms. Sen saa käyttöön ihan pyynnöstä ja sitten se ei maksa mitään ja sen saa käyttöön, laittaa meille sähköpostia ja se vaatii sen Gmail-tilin tai Google-tilin. Sitten meillä on myös tämä Datalink-api, sen saa pyynnöstä käyttöön, kustannukset, oman kehitystyön kulut ja sen saa meidän kautta
käyttäjille sitten meillä sähköpostia. Eli mä ajattelen näyttää teille, että miten perustetaan oma moduuli. Ja se onnistuu opettajan tai järjestelmän pääkäyttäjän roolilla. Eli ylävalikosta valitaan ylläpito. Ja moduulien hallinnan alta löytyy tämmöinen kuin lisää tai muokkaa moduuleja. Painetaan siitä. Ja tässä nyt näkee kaikki teidän organisaation moduulit listattuna. Aihealue, moduulin nimi ja moduulin SKU tai ID. Tästä saa auki, että kuka on tehnyt moduulin ja kuka on viimeksi muokannut sitä. Tästä muokkausnapista pääsee muokkaamaan moduulia. Sitten jos halutaan lisätä uusi moduuli, niin se tapahtuu tästä lisää uusi napista. Ja nyt aukeaa tämmöinen ruutu, mikä on niin kuin verrattavissa suoraan normaalin Prodex-moduulin niin kuin perusnäkymään. Eli täällä meillä on otsikko ja moduulin kuvaus. Eikäksi me halutaan määrittää, että on tämä moduuli näkyvissä. Eli nyt kun se on piilotettu, se näkyy vaan sulle. Ja julkisesti beta, niin näkyy muille opettajille, mutta voi vähän huomioida, että se ei ehkä ole valmis vielä. Ja sitten julkinen näkyy kaikille. Valitaan tällä kertaa julkinen. Ja moduulin otsikko, sen saa valita ihan itse. Ja tässä vaiheessa tulee huomioida, että nyt tässä vaiheessa ei pysty vielä lisäämään mitään opiskeluosioita eikä tehtäviä, vaan se vaatii tämän moduulin perustamisen edoksi. Elikkä sitäänpä tähän nyt otsikko. Ja tähän saa liittää kuvauksen. Tässä voi käyttää näitä tekstinkäsittelytietoja hyväksi, jos haluaa. Mutta laitetaan tähän nyt tällä kertaa. Ja moduulin SKU, eli tämän te saatte päättää ihan itse, eli tämä on tämmöinen ID, uniikki ID moduulille. Eli jos teillä on aihealue tai jotain eri aiheita, ja niillä on joku, olemassa joku koodi, niin sitä voi käyttää hyväkseen tässä. Mutta sen tulee olla niin kuin numeroita sitten, tai normaaleja kirjaimia. Sitten aihealueen pitää valita, että mihin tämä moduuli liittyy. Valitaan tällä kertaa vaikka yleistä, kun tehdään tämä testimoduuli. Sitten moduulin oletuskieli. Se on oletuksena suomi, eli teidän oletuksien mukaan. Sitten jos haluaa moduulin lisäysnäkymään tai moduulin näkymään lisätä jotkut erityiset ohjeet opettajille tai huomautukset, niin tähän voi lisätä ne. Sitten jos moduulin liittyy joku lopputoe, niin sen saa lisätä tämmöisen erillisen kuvauksen tähän todistukseen, jos haluaa. Lisenssiaikaa voi myös muuttaa, muuten se menee teidän oletuksien mukaan, eli jos on tarvetta vaikka lyhyemmälle lisenssille, niin sen voi muokata myös tästä osiosta. Sitten kun me ollaan tyytyväisiä näihin, niin painetaan tallenna. Ja nyt huomataan, että nyt tähän avautuu nämä painikkeet, eli nyt pystyy lisäämään opiskeluosioita, tehtäviä ja loppukoneita. Eli aloitetaanpa tämän opiskeluosion kanssa. Ja tässä on nämä meidän kolme eri vaihtoehtoa.
eli URL-osoite, PDF-näköiskirja, YouTube tai Vimeo-video. Mä voin mennä tämän URL-osoitteen ja videot läpi, niin Arto jatkaa sitten PDF-näköiskirjasta. Eli URL-osoite ulkoisesta lähteestä tarkoittaa niin kuin web-linkkiä. Ja tässä kaikissa eri osioissa joudut käyttää järjestysnumeroa, eli miten sä haluat, että se listautuu moduulin päänäkymään. Eli tämä nyt tulee ensimmäisenä, niin laitan sille ykkönen. Ja osion nimi, eli mitä siinä nopin päällä lukee, ennen kuin sen avaa, niin sen voi määritellä tähän. Mä ajattelen nyt tähän esimerkiksi näyttää teille, että miten esimerkiksi voidaan vaikka joku webinaari jakaa. Eli kalenteri auki ja luodaan uusi tapahtuma. Ja tästä saadaan sitten linkki. Linkki, jonka voi esimerkiksi liittää tänne. Eli linkki tulee sisällä lähde osioon. Sulla taisi jäädä nyt se HTTP. Eli se tulee olla tässä muodossa. Ja osion nimeksi voi laittaa näin. Ja sitten napin nimi on tämmöinen ja se avaa tämmöisen. Sitten voi sisällön tyyliä vähän muokata, eli jos se avaa sen uudessa välilehdessä, ikkunassa, nykyisessä ikkunassa, ponnahdusikkunassa. Sitten jos sen haluaa upottaa ja jos flash playeria tarvitaan. Ja tässä nämä korkeus- ja leveysasetukset on oletuksena. Ja julkisuus, eli sen voi piilottaa myös, jos ei halua, että näytetään tätä buttonia vielä tässä vaiheessa esimerkiksi. Tähän jos saan vähän pikkusen vielä antaa yhden vinkin, niin eli tuossa, kun jos tätä käyttää tällä tavalla esimerkiksi tämmöisten webinaarien tai etämiittinkien jakamiseen, niin yksi hyvä niksi on se, että jos te haluatte niin kuin jäljen siitä, että kuka on ollut tässä mukana, niin silloin sen meetingin jälkeen niin käännätte tuon julkisuuden pois päältä, niin silloin teille jää sinne opettajan suoritusraporttityökaluihin päiväykset niistä, jotka on ollut siinä webinaarissa mukana. Eli sitä voi julkisuusasetus käyttää myös tällä tavalla hyväksi. Ole hyvä, Anna. Joo, kiitos Arto, hyvä pointti. Kyllä, eli nyt kun me ollaan tyytyväisiä tähän, niin panetaan tallennan nappia. Ja nyt me nähdään, että tänne tuli uusi tämmöinen buttoni. Ja sitä painamalla päästään semmoiseen webinaariin. Tai mitä nyt URL-linkin takana onkaan. Seuraava olisi sitten tämä YouTube- ja Vimeo-video. Eli tähän samalla lailla järjestysnumero, tämä on numero 2. Ja sitten osion nimi, sisällön lähde ja sisällön ID. Eli nyt meillä oli tarkoituksena, saatiin lupa lisätä tämmöinen video. Eli Autokilta Espoosta saatiin lupa käyttää tätä videota, ja ID, mitä se haluaa, on tämä URL-linkin loppuosa, eli yhtä kuin merkin jälkeen on videon ID. Sen saa myös näkyviin täältä videon teknisistä tiedoista, eli video ID, eli se oli oikeata klikkausta hiirellä ja tekniset tiedot, niin tämä avaa tämmöisen ruudun. Ja niin kuin näkyy, se on sama kuin täällä ylhäällä. Sen kopioi siitä ID:ksi.
jos haluat siellä jonkun oman nimen osiolle, niin se on ihan ok, mutta käytetään nyt tätä samaa, mitä täällä videossa on. Ja tässä on myös tämä sama julkisuus, että jos haluaa, että sen piilottaa, niin se saa tästä listasta piiloon. Sitten painetaan tallenna, ja sitten se näkyy täällä listauksessa. Kun sitä painaa, niin se avautuu tähän Prodex-ikkunaan. Ja tätä. Joo. Sitten kolmas vaihtoehto on Vimeo-video. Siihen numero 3. Sitten etsitään Vimeo-video. Eli tässä on meidän Prodexin mainosvideo. Ja Vimeossa on sillä tapaa, että myös tämä linkin loppuosa on videon ID. Kopioidaan se, liitetään se ID:ksi. Sisällön lähteeksi pitää vaihtaa Vimeo. Ja nimeksi voi sitten laittaa esimerkiksi tämän videon otsikon. Noin, ja tallenna. Se löytyy täältä buttonin alta. Kyllä. Tässä oli nyt nämä perusasiat videon lisäyksestä ja URL-linkin lisäyksestä. Ja voin huomauttaa, että nämä ohjeet löytyy myös tuolta meidän FAQ-sivulta. Ja sieltä voi mennä sitten kertaamaan näitä asioita. Mikko Moilanen täältä Kajaanista kyselee. Näytätkö vielä sen webinaarin urlin, että minkä verran sä siitä kopioit siihen ID:ksi? Joo. No se tietysti nyt riippuu pikkusen siitä, että minkälainen webinaarin järjestämistyökalu teillä on. Eli pääsääntöisesti kaikki, mitä mä oon ikinä käyttänyt, niin niissä on ihan tämmöinen rehti URL-osoite, joka alkaa https://keno/keno ja pitkä rimpsu jotain muuta. Eli se pitää olla se koko URL-osoite ihan sieltä alusta asti, mukaan lukien toi https. Okei, tämä tieto riittää. Kiitoksia. Kyllä. Arto, jatkatko sä tästä? Joo.